sopimuksesta tämän finanssikriisin hoidossa. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että nyt kun taloudella menee huonosti, niin me voidaan esimerkiksi tukea suoraan sitä taloutta vaikkapa antamalla sille yritykselle rahaa. Mutta paljon tehokkaampaa on se, jos me autettaisiin esimerkiksi ihmisiä, jotka ostaa niitä tuotteita. Annetaan esimerkiksi verohelpotuksia ja tukea ihmisille, että hän tekisi remontin ja parantaisi talonsa energiatehokkuutta. No sen jälkeen hän ostaa työtä, hän ostaa paremmat ikkunat, hän ostaa uuden lämmitysjärjestelmän, hän ostaa ehkä uusiutuvista energialähteistä energiaa. Ja tulee hyvä ympäristötulos, parempi koti, pienempi sähkö- ja lämpölasku ja tulee myöskin työtä sille yritykselle, joka tuottaa tätä kaikkea, uusia energioita ja tämmöisiä arvioita. Eli silloin saadaan niin kuin monta asiaa ratkaistua kerralla. Eli kaikki voittavat. Kaikki voittavat. Sinä olet myöskin ollut tosi aktiivinen ihmisoikeuskysymyksissä ja olet tehnyt niiden parissa pitkään työtä niin täällä Euroopassa kuin Suomessakin. Miltä ihmisoikeuskysymykset näyttävät täällä parlamentin näkökulmasta katsottuna? No kyllähän niissä ihan hirveästi on vielä työtä, mutta paljon tehdäänkin. Ja mulle ihmisoikeusasiat, niin kuin kysyt, niin ne on todella tärkeitä asioita, koska ei ihmistä pidä arvioida sen mukaan, mikä ikäinen hän on. Ei se ihmisarvo laske siinä, vaikka niitä vuosia tulee mittariin enemmän. Tai sitten toisessa päässä esimerkiksi lapsilla, niin niitä on vähemmän. Mutta ei myöskään sen mukaan, onko mies tai nainen, onko hyvin tai huonosti koulutettu, köyhä tai rikas, vammainen tai terve, tai onko sitten esimerkiksi seksuaalisesta suuntautumiselta, rodulta, uskonnolta, minkälainen ihminen. Ja mun mielestä niin elämän perusidea on se, että me rakastetaan ja kunnioitetaan kaikki ihmisiä just sellaisena kuin he on. Aivan. Ja eiköhän me toimita sitä itse kukin itsellemme myöskin. Ja mä joskus mietin, että esimerkiksi kun meillä on niin nousemassa vähän tällaista muukalaisvastarintaa Suomessakin, niin on hyvä muistaa, että meistä jokainen on enemmän muukalainen kuin valtaväestöä. Riippuu vaan missä. Me suomalaiset ollaan täällä Brysselissä muukalaisia ja olisi ihan kiva, kun meistäkin täällä tykättäisiin, niin eikä kannattaa myös tykätä niistä ihmistä, jotka on meidän näkökulmasta muukalaisia Suomessa. Aivan. No mitä sinä sanoisit, Sirpa, ihan tavalliselle suomalaiselle, miksi EU-vaaleissa kannattaa äänestää? No mä sanoisin, että valtaosa isoista ratkaisuista tehdään Euroopan unionissa. Ja se on hyvä, kun me silloin kyetään saamaan enemmän tehoa aikaiseksi. Ja jos on kiinnostunut sellaista asiasta, että onko tuloerot isompia vai pienempiä, onko työtä vai ei, säästetäänkö ympäristö myöskin omille lapsille tai niille kummilapsille, onko työelämän ehdot kunnossa, onko sosiaalipalveluita, pidetäänkö niistä lapsista ja vanhuksista huolta, niin silloin kannattaa äänestää. Ja joka lähtöön löytyy ehdokkaita. Aivan. Ja joka asiaan löytyy puoltajia. Ja ei se asia ole yhtään se kummempi kuin siinä omassa kunnassa tai siellä eduskunnassakaan. Ei tarvitse tietää joka ikisen direktiivin mutkaa ja sanamuotoa. Tarvii vaan tietää, mitä mieltä on asioista, minkälaista elämää itselleen haluaa ja minkälaista tulevaisuutta lapsille. Ja sitten valkkaa sellaisen ehdokkaan, joka ajaa just niitä omia mielipiteitä ja äänestää sitä. Siitä niin kuin demokratiassa on kyse. Kyllä. No mitkä on sinun vaaliteemasi, eli sinulle tärkeimmät asiat? No mulle tärkeitä on sellaiset asiat, että jos ajattelee sitä kolmiota talous, ympäristö ja ihminen, niin asioita pitää hoitaa sillä tavalla, että talous toimii, kun sillä saadaan rahaa. Mutta se talous pitää toimia niin, että se kunnioittaa ihmistä, pitää huolta ihmisten tarpeista siis, ja toimii sillä tavalla, että se ei hukkaa eikä tuhoa ympäristöä. Ja silloin mä yritän niin tehdä sen eteen työtä, että Euroopan unioni ja me kaikki eurooppalaiset omissa kodeissamme tehtäisiin tällaisia ratkaisuja. Ja että Euroopan unioni olisi vieläkin tehokkaampi myös maailmanlaajuisesti tekemään näiden asioiden eteen työtä. Kiitoksia sinulle, Sirpa, ja paljon menestystä vaaleihin. Kiitos. Ja äänestämään 7.6. Selvä.